Maailma on täynnä ahdistusta ja epätoivoa. Suomalainen syksy tulee ja pimeys laskeutuu päällämme verhon lailla, imien viimeisetkin aistimukset huolettomasta elämästä. Menen aikaisin nukkumaan, herätäkseni aamulla aikaisin, mutta en enää saa unta. Oloni on turta eikä missään tunnu olevan enää järkeä. Jumala on kuollut ja me tapoimme hänet, julisti hullu, emmekä uskoneet häntä, vaikka meidän olisi tullut. Me veimme auringon taivaalta ja saimme joet virtaamaan meristä takaisin vuorille, emmekä ymmärtäneet tekomme seurauksia. Miten voimme löytää suunnan eteenpäin, kun emme edes tiedä missä olemme? Tipumme läpi taivaan ilman että tiedämme minne katsoa tai tietoa siitä minne olemme putoamassa. Ja kaiken tämän keskellä olemme vailla lohtua ja turvaa. Me tapoimme Jumalan ja korotimme itsemme hänen asemaan. Kaikkivaltian poistuessa estradilta esiriput aukeavat. Astumme valtavalle lavalle ja näemme ensimmäistä kertaa maailman sen kaikessa avaruudessaan. Hurmaantunut protagonisti yltyy huumaavaan vapauden tanssiin, jossa kaikki tähtipölystä koostuva materia on vain mahdollisuutta ja mielikuvitus asettaa ainoan rajan. Vapauden palavan tanssin taantuessa ensivalssin hitaisiin tahteihin havahdumme. Tämä on tietoisuuden hetki. Hetki, jolloin protagonisti, yksilö, ymmärtää vapautensa hinnan. Oletko miettinyt, että olisi vaan parempi, jos maailmaa ei olisi olemassa sen sijaan, että se on olemassa? Haluaisit sä, että maailma ei olisi olemassa? No ei niin, että mä haluaisin, että maailmaa ei ole olemassa, mutta en mä tiedä, siis välillä tää maailman meno ja kun syksy tulee ja kaikki, niin se saa mut kyseenalaistamaan ihan oikeasti tää koko olemassaolon merkitystä. Mitä varten me ollaan? Varmaan elämässä ei ole mitään merkitystä, mutta tämmöisin syksyisin päivinä mun tulee käsittämättömän onnellinen olo, kun tulee kotiin, juo sen kupillisen lämmin vihreät teetä, käy suihkussa ja sit kietoutuu siellä lämpimään peittoon. No joo, siis onhan toi ihana tunne, mutta maailmassa on samaan aikaan myös tosi paljon pahaa. Tai silleen, mieti kaikkia sydänsuruja, pettymyksiä, epäonnistumisia, niin ne seuraa sua koko loppuelämän ajan ja samaan aikaan tulee uusia pettymyksiä siihen päälle. Mut silloinhan tietää, että on elossa, kun asiasta, tai elämässä tapahtuu hyviä ja huonoja asioita. Myös se on koko elämän suola. Jumalan kuolema ei ollut ainoastaan kriisi yksilölliselle moraalille, vaan myös yhteiskunnalliselle moraalille. Uudet kykymme olivat syrjäyttäneet Jumalan, mutta ne eivät tarjonneet meille uutta moraalia kadonneen tilalle. Purjehdimme tähtitaivaan alla kuvitellen, että purjehdimme edelleen samaan suuntaan kuin aina aiemmin, mutta olemme hukanneet pohjantähden, josta ottaa suunta. Saamamme ennennäkemättömät voimat olivat meille liikaa käsitettäväksi. Osa luuli löytäneensä uuden pohjantähden ja he kuvittelivat voimansa luoda maailman uudelleen, tällä kertaa täysin omanlaisekseen. He puhuivat historian lopusta ja rodullisesta puhtaudesta ja me uskoimme heidän valheelliseen lähetyssanomansa. Vasta lähes tuhottuamme toisemme ymmärsimme virheemme. Säikähdimme omaa hybristämme niin paljon, että me suostuneet enää etsimään uutta pohjantähteä. Käännymme sisäänpäin siinä toivossa, että ymmärtäisimme itseämme. Kaiken uskomme laitoimme ihmiseen ja hänen kykyyn tehdä hyviä valintoja, kunhan hänen solittaisiin olla vapaa. Halussamme olla vapaita, kielsimme vanhat tarinat pohjantähdestä julkisesti, mutta yksityisesti emme voineet olla tarttumatta niihin vanhoihin tarinoihin, helpottaaksemme oloamme. Kavahdimme kaikkea yhteisöllistä, peläten sen vievän meiltä vapautemme, ymmärtämättä, että olemme kaikki samassa veneessä. Murskasimme kaiken arkkaisen vapauden nimessä, mutta unohdimmeko rakentaa uutta sen tilalle. Se, että niinku elämässä ei ole, että elämällä ei ole yhtä merkitystä, niin sehän tarkoittaa, että meidän kaikkien pitää keksiä meidän elämälle oma tarkoitus. Ja se ei ole helppoa. Ei kaikki pysty siihen ja se on moderni maailman ongelma. No onhan se niin, että se on nykyisen yhteiskunnan ongelma, mutta mun on jotenkin vaikea käsittää, tai mitä vaihtoehtoja meillä on. Tai olisiko parempi, että meillä olisi joku uskonnollinen moraali ja
pahantekijöitä rangaistaisiin raipolla? En mä tiedä, mutta se sellainen niinku aiemmin niinku oli tällainen yksi yhteinen uskonnollinen moraali, niin kaikilla oli samat arvot ja no siis kaikilla oli sama moraali, niin mä tiedän, se antoi varmaan varmuutta elämään. Kun kaikki on käden ulottuvilla, minkä pohjalta teemme valintamme? Mikä pitelee meitä luopumasta siitä, mitä meillä jo on? Mitä arvoa millään on, kun kaikesta voi luopua aina uudelleen ja uudelleen? Löydämme itsemme piiskuisesta purjeveneestä keskellä valtamerta kirkkaan tähtitaivaan alla. Meri on vapautemme ja tähdet karttamme. Jos meillä vain olisi joku suunta, voisimme selvitä matkasta, mutta ilman suuntaa kohtalomme on ajalehtiä merivirtojen ja tuulimassojen viemänä, ennen kuin ajaudumme vääjäämättä karille. Ehkä emme koskaan ymmärtäneet vapautta. Ehkä emme olleet olemassa Jumalaa varten, vaan Jumala oli olemassa meitä varten. Kuin pohjan tähti, hän vei meitä eteenpäin, kenenkään kysymättä miksi ja mitä varten. Nyt kohtalomme on meidän, mutta ymmärsimmekö koskaan, että vapaus on valintoja ja vastuuta, ehkäpä vapautta valita vastuumme. En kuitenkaan haikaile Jumalan perään. Emme tarvitse auktoriteettia sanelemaan mitä tähteä seurata. Ehkäpä edes ole oleellista löytää tähti mitä seurata, vaan on oleellisempaa miten tähtemme valitsemme ja miten taitamme matkamme. Onko purjehtija vapaa, jos hän antaa tuulen määrittää määränpäänsä vai kohtalonsa vanki? Onko purjehtija vapaa, jos hän jättää veneensä seireenien laulun houkuttelemana vai vaistojensa uhri? Onko purjehtija vapaa, jos hän seuraatessaan tähteään purjehtii piittaamatta hukkuvan kanssapurjehtijan ohi, vai onko hän vain tavoitteensa orja? Näin purjehtija jatkaa matkaansa läpi elämän yön, näitä kysymyksiä pohtien. Löytäessään jalon vastauksen sisältään, hän tietää matkansa, vapautensa, olevan arvokas. Mun mielestä se on aika kaunis ajatus, että jokainen meistä saa elää just itsensä näköistä elämää, ilman että kukaan tuomitsee ketään. Niin, en mä tiedä. Ollaanhan me aika vapaita tekemään mitä me halutaan, mutta miten siinä pisteessä sellainen täydellinen vapaus, niin mikä meitä enää sitoo toisiin? Kyllä mä sanoisin, että meitä sitoo edelleen aika moni asia yhteen. Tai mieti sun perhettä, sun kaverisuhteen, sun lähintä yhteisöä. Et mä mietin jotain vaikka peruskoulu, jotain luokkatilaa, niin mulla tulee jotenkin ihan sairaan positiivinen fiilis siitä. Tai myös tässä elämässä on aika paljon edelleen asioita, jotka on elämisen arvoisia. Uskottelemme edelleen itsellemme, että olemme löytäneet keinon suunnata vene sinne, minne haluamme mennä. Purehdimme kaakkoon, sillä osa haluaa itään ja osa etelään. Rohkeat tai hullut joukossamme ehdottavat länteen purjehtimista, mutta harva uskaltaa kannattaa heitä. Kannen alla osa on vakuuttunut, että olemme purjehtimassa maailmanlaidan ylitse, ja muiden pilkatessa heitä he sulkevat korvansa ja silmänsä. Emme huomaa, miten ajan kuluessa olemme alkaneet katsoa toisiamme karsaasti. Ja ne, joita katsomme karsaasti, katsovat meitä takaisin entistä karsaammin. Aiemmin luotimme toisiimme enemmän. Saatoimme jättää toisen vahtimaan ruoria ilman pelkoa siitä, että hän muuttaa kurssia tai että hän ajaa meidät karille. Nyt emme enää ole varmoja asiasta. Suuntaamme purjeitamme siten, että vaikka peräisin suuntaisi meidät toisaalle, kulkisimme tuulen avulla edelleen vanhaan suuntaamme. Valmistaudumme siihen, että jos suuntaamme muutetaan, vedämme purjeet alas kokonaan, sillä olisimme mieluummin paikallamme, kuin purjehtisimme heidän suuntaansa. Ja ehkä meillä on syytäkin pelätä toisten pääsemistä ruoriin. Samaan aikaan emme kuitenkaan huomaa laivamme vuotavan vettä kajuuttaan. Laivamme nitisee liitoksistaan, mutta olemme liian keskittyneitä siihen, mihin suuntaan purjehdimme, että me edes huomaa katastrofia, joka olisi vielä estettävissä.